radio program. Suoka vaan suurusta melkoinen matalasallis virraille kirjoittaa pakaslehti Suomen sanan sanoa. Virtain urheilijoita edustanut Soutuen joukkue saavutti jälleen loistavan menestyksen 13. heinäkuuta soudettujen Sulkavan Soutujen SM-sarjoissa. SM-mitalisaalina kotiina tuotuja 3 kultaa, 2 hopeaa ja 1 pronssia voidaan pitää huippusuorituksena. Ja kun joukosta olivat kestumenestyiksi, jotka kertovat vaalin velikset kokonaan poissa, tämän vuotista tilannetta voidaan entisestään ehkuttaa. Jo ikämiesten sarjaan kelpuutettu Jari Pulho oli yksin soutajistaan koko joukon toiseksi nopein. Melkoinen uroteko on myöskin Pentti Havangan nähnyt jo 48. kerta selvittää 60 kilometrin soutumaraton ja tuoda jälleen palkintokaappiinsa 1 SM-kulta lisää. SM-kullan arvoisen suorituksen soittivat myös Marko Leppämäki ja 2 kultainen Leino Nisula. Jari Kullan lisäksi virtailuurheilijoiden toinen valiomitalisti oli Jouko Sällinen ja pronssin arvoisen kisan souti lisäksi 2 Mauri Hautaa Hannu Manninen. Kun vielä 2 virtulaiskaksikkoa ylsi nelosijalle, korostaa sekin hyvää menestystä joukkueelta, joka käsitti 6 yksin soutajaa ja 6 kaksikkoa.